luonnollista. Jos näin jälkeenpäin miettii asiaa, saatiin silloin siellä koululla, mistä Mettäkylästä mä oon kotoosin, niin asui sellainen innostunut opettaja, Saarisen Aulis, joka veti meitä urheilun pariin ja ei yksis omaan hiihtoon, vaan kaikkia urheilumuotoja, niin kaipa se juontaa sieltä nuoruudesta. Ja sitten kun mä oon pienen maatilan poika, niin siellä tuli tehtyä näitä luonnollisia maa- ja mettätöitä. Ja siihen aikaan, kun minäkin olen 49 syntynyt, niin nuorilla, kun ei ollut paljon muuta puuhoamasta, jos meidän aikansa saada kulmahan, niin leikit oli fyysisiä leikkiä, niin sieltä sitten kestävä kivijalka, eli peruskunto, niin kuin varkahin kehittyy. Jos perataan vielä tuota 70-luvun harjoittelua tai sinun huippurasi harjoittelua, kuinka kovaa työtä silloin tehtiin tuon menestymisen eteen ja miten? Joo. Se on niin kuin, mä oon miettinyt monta kertaa sitä, että siihen aikaan kun minä aloitin tosi toimet, niin kyllä silloin yleensä puhuttiin, kun mentiin leirille, ne oli harjoitusleiriä. Ja kun mä pääsin armeijasta 70 keväällä, niin mä sain suojatyöpaikan täällä Kurikan kaupungilla. Jotenka kyllä mä sanoisin, että mä olin täysin ammattilainen, mutta silloin ei saanut tällaista nimikettä käyttää. Tänä päivänä monta kertaa lausahduksissa tuloa, kun puhutellaan valmentajaa, kilpailijoita, sitten näitä niin sanottuja ympärillä olevia perskärpäsiä, niin jatkuvasti toistuu silloin tällöin lauseessa sana työ. Kun jaksetaan vain tehdä työtä, se on kovaa työtä. Siihen aikaan, jos olisi puhuttu, että se on työntekoa, niin kaikki olisi naurannut ja perhana, että tuollakin energiamäärällä, mitä tuo räikästä ilmaa haukatahan ja potkitahan, niin paljonko siitä olisi halkopinnoita taas kasvanut tuolla energiamäärällä. Että näin se maailma on muuttunut ja väitän, että 70-luvulla harjoittelu, ihan kaksi sormia Raamatulle pantuna, niin väitän, että niillä harjoittelulla tänä päivänä pärjää olympialaisesi. Millaiset tunteet sinulla oli, kun lähdit tuota toista osuutta viemään? Minähän lähdin kun ammuttu matkaan. Vajaan puolen kilometrin matkalla imimme, ja se oli nousua, niin pojat suurin piirtein kiinni. Eli se oli hirmu lähtö. Ja sen jälkeen sitten lähdettiin vetämään. Tosissaan kaikki muut tippuivat, päätti norski, Sakstuen ja 7 kohdalla oli nousu, siihen mä ammuun menemähän, niin siinä se tipahti ja tipahti viimeisellä 3 kilometrillä melkein sen minuutti. Ja väitän, että jos puhutaan tieteellisestä tieteellisestä tutkimuksesta ja näistä, ja mulla olisi ollut sykemittari, niin munhan olisi tehnyt aloittaa rauhallisemmin, jottei tuota pulssi nouse liikaa, ettei tule niin sanottuja maitohappoja vedä tönkkiä. Mutta mä väitän, että silloin kun ihminen on tunteensa larannut ja saanut sellainen hurmiotilan, ylivainion meiningin, niin silloin saa raja-aitoja ylittää ja silloin ei tuu maitohappoja niin paljon kuin tieteellisesti on todistettu. Koska se ihmisen hurmostila hajottaa periaatteessa niitä, vaikka se voi olla, että se ei ole fysiologisesti mahdollista, mutta ihmisen sisuskalut nahkan sisällä, sielu ja kaikki tunnetilat, ne on paljon hienompi laitos kuin avaruusalus, minkä ihminen on keksinyt. Ja nämä on sellaisia ajatuksia ja seikkoja, mitä sellaiset ihmiset, jotka on maunoppia lukenut, mutta ei ole kovia kilpailutilanteita, painetilanteita kokenut, niin ne ei voi ottaa näitä huomioon. Jos ajatellaan suomalaisen hiihtourheilun historiaa, niin millaisen aseman kohtat siellä Juha Miedon? No, Mäntyrannan ohella tietysti Juha on numero uno, että sitä on hyvin vaikea. Ja toki näitä muita kultamitaleja Jussille ei sitten kerääntynyt kuin tämä viesti, mutta siitä huolimatta niin hän on elävä legenda ja tällä tavalla, että
näitä ei synny joka kylälle tällaisia miehiä. Mulle on muutama soittanut ihminen siitä, että nykyään urheilusta puuttuu tietyt persoonat. Ja ehkä se osittain johtuu siitä, jotta ruvetaan jo urheilijakin kouluttamahan tuolla valmennusleirillä ja sellaisia, että kuinka julkisesti pitää esiintyä ja näin poispäin. Ja sitten kun on tullut tämä tieteellinen valmennus, tullut monenmoista perskärpästä tämän valmennettavan ympärille. Siellä on kaikenmoiset ravintoasiantuntijat, fysioterapeutit, psykologit, valmentajat, kaikenmoiset manasseri. Niin kaverilla alkaa menöhen puhti tuolta päästä niin sekaisin, että se ei pysty muuta kuin sillä maun opilla tiettyjä tuota samanmoisia apaattisia lausahduksia antamaan. Ja tämä on tietysti aika jyrkästi sanottu, mutta aivan sen takia, että tähän pikkusen puututaan sen takia, että urheilu menettää hohtonsa, jos sieltä puuttuu nämä tietyt persoonallisuudet. Saatei ne tekee siitä tietyn hohdokkuuden. Ja ilolla on todettava, että niin kuin Mika Myllylä, joka on tehnyt hirmutuloksia, se on oman itsensä seppä valmennusasioissa. Se tarkoita sitä, että joskus pidä korvia ja silmiä auki ja kuuntele jostakin muualtakin, mutta kun oppii tuntemaan itseensä, vastaa omasta itsestänsä, niin silloin on kova myös siinä lähtöviivalla ja pystyy aidosti antamaan niitä tunteita ulos, mitä sisin sanoo. Teetkö sinä itsestäsi miljonäärin silloin huippuvuosina? No en tehnyt miljonääriä enkä ole siitä mitenkään katkera. Siihen aikaan kun minä menin armeijaan, ennen kuin menin, mä olin neljä vuotta puusepän hommissa ja mä oon ainoastaan kansakoulun käynyt. Ja en mennyt koskaan jälkihinkään päin siihen nappuun, että jos mä en olisi ruvennut urheilemaan, jos mä olisin vain kouluttanut itsensä, mulla olisi niin hyvä ammatti ja niin hyvä ammatti. Vaan uskoisin, että mä olisin yhä edelleen, jos en olisi ruvennut urheilemaan, niin reppuselkäinen työmies. Ja kuitenkin, jos mä rehellinen oon, niin sen aikana kun mä urheilin, niin mä hivenen paremmille palakoille pääsin kuin ehkä työelämä, mutta toisaalta sitten jäi se niin sanottu eläkekertymä tulematta. Ja pitää aina muistaa se, että jos ihminen astuu siihen nappuun, että se miettii sitä, että nyt nämä saa näin paljon ja mä en saanutkaan silloin, ja katkeroituu siitä, niin silloin asiat ei ole oikein, vaan pitää ajatella näin, että se oli sitä aikaa. Ja väitän, että vaikka Mäntyrannalla on huomattavasti kovemmat kansainväliset saavutukset arvokisoista kuin Meikamannella, niin kyllä ehkä munkin saalis jo ekonomisesti oli parempi kuin Eerolla. Ja näin se on, että ajan mukaan ajatukset ja kaikki ajatus maailma muuttuu. Ja se on hyväksyttävää. Se on hieno asia, että näin tänä päivänä on. Juha Miedolle eteläpohjalaisuus on yksi elämän peruspilareita. Kurikan jättiläinen tuo sukujuurensa mielellään esille jokaisessa keskustelussa. Lajinsa tunnetut edustajat ovat levittäytyneet laajasti eri puolelle Suomea. Seuraavassa markkinointikuru Esko Reinun poika Alanko sekä pesäpallolegenda Kari Kallio arvioivat eteläpohjalaisen luonteen vahvuuksia sekä heikkoja ominaisuuksia. Eteläpohjalainen mies on ensinnäkin hyvin rehti, rehellinen, suoraviivainen ja sen, minkä se lupaa, niin sen se pitää. Mutta eteläpohjalainen mies on semmoinen kanssa, että se ei välttämättä aina kerro asioiden taustoja, että miksi joku asia tehdään niin tai näin. Se ei argumentoi hirveästi, se sanoo kyllä tai ei. Että se on aika suoraviivainen. Joo, kyllä täytyy sen verran sanoa, että Esko kyllä kertoo kriteerit ihan oikein, että small talkia on turha odottaa eteläpohjalaisuudelta, että se on ihan selvä asia, että kyllä nämä aika pitkälle kaikki paikkansa piti, että paljon hyviä puolia, mutta joitain tietysti huoliakin puolia löytyy. No kyllä minusta heikkous on se, että me ollaan vähän on-off-tyyppejä kyllä tai ei, että me ei löydetä sellaista
keskitietä. Ja sitten eteläpohjalaisen miehen ehkä huono puoli on se, että se ei aina pysty tunteistaan kertomaan, että se pitää sen pahan olon sisällään ja sitten se saattaa purkautua esimerkiksi viinajuontina tai tällaisena ehkä lievästi aggressiivisena käytöksenä, että ehkä nykynuorissa se on jo vähän muuttunut, mutta kyllä se on yksi tämä, että me ei kovin helposti niinku sitä pahaa oloa niinku kerrota välttämättä. Ja sanottaisiko vielä näin, että ainakin itsellä näin tällä omalla Suomen kiertueella on monta kertaa tullut tämmöinen ongelma sillä tavalla, että on vähän niin kuin ylilapsellisen uskovainen niin kuin asioihin. Eli se ei ole enää nykypäivänä realismia ollenkaan tämmöinen tyyli. Että tosiaan se on se kättä päällä ja hommat hoidetaan ja tehdään vaikka asioita ja näin. Että se on kyllä tämän päivän asialla niin, että se ei toimi kyllä missään nimessä. Että se on tämä Paavo Nurmi-ajan muistoista ja kivikausien luottamushomma näin, niin kyllä se on eteläpohjalaisillekin neuvoksi ja vinkiksi aina, että paperit kertoo nimet papereihin ja sitten kättä päälle, että se on sitä nykypäivää, että vähän ollaan liian hyväuskoisia välillä. No tietenkin tämä iso koko hänessä niin herättää huomiota sinänsä ja tämmöinen, sanoisin, aika ronski pohjalainen mies, että niin, joka ei vähillä tutis eikä hytis eikä anna periksi aivan vähällä, niin kuin ollaan nähty, että rehti pohjalainen. Hän on jonkinlainen idoli, koska hän kuvastaa tällaista suomalaisuutta ja eteläpohjalaisuutta. Hänessä on sitä aitoa originellia, joka on mun mielestä nimenomaan myös maailmalla se kilpailuvaltti. Että kun me usein puhutaan, että meidän pitää eurooppalaistua ja meidän pitää olla niin eurooppalaisia. Kyllä toisaalta me suomalaisuudessa ja eteläpohjalla on paljon sellaisia asioita, jotka on ehdottomasti valttia tuolla suuressa maailmassa. Esimerkiksi velipoika on ollut Lontoossa yrittäjänä 15 vuotta ja hänellä on vähän perspektiiviä. Kyllä esimerkiksi tämä rehellisyys, rehtiys, aitous, niin ne on niitä voimia. Jussissa ilmenee minusta nämä kaikki asiat todella 100-prosenttisesti. Eli Jussista voi sanoa, Jussi on hieno ihminen. Jussi on semmoinen jämäkkä, nyrkkipöytää joo, ei oikein väärin tyyppi. Ja sitten kun ajatellaan vielä tämä suomalainen sisu siihen mukaan, niin mä melkein väitän, että Jussinkin urheilusaavutukset kuitenkin osittain, jos ajatellaan nykypäivän pieniä hiihtäjiä, kirppuja voimakkaita, Jussin niin kuin tämmöiset koko niin kuin vastaisuudet, niin kyllä ne on ne sisulla korvattu ne voimat, että on päästy siihen 100 sekunnin päähänkin, että ilman sitä 30% sisu lisää, niin varmaan ei olisi ollut mitään mahdollisuutta, että Jussi on semmoinen todella peräksi antamattoman kaverin luontoinen suomalaisessa ja maailman mittakaavassa. Kurikassa, Miedon kylässä sijaitsevat pitkä Jussin sukujuuret. Kotitilan mailla hiihtäjälegenda huolehtii 10-vuotiaasta pojastaan Juha-Petteristä sekä tiluksien upeista maisemista. Kurikkalainen koti on Juha Miedolle äärimmäisen tärkeä asia. Mitä tämä alue ja koti ja piha merkitsee sinulle? No kyllähän tämä oikeastaan saa merkittyä niin paljon, että jos saa edes sanoa. Jo senkin takia, että mun paappa eli isänissä niin oli aikoinansa itsekin urheilija ja erittäin innostunut urheilumies, seurasi pojan, eli minunkin edesottamuksia hyvin tarkasti. Ja toivomus oli sitten, että tämä suvulle jäisi sitten, eli lähinnä mulle. Ja minä tämän sitten perikunnalta lunastin täydestä hinnasta tosiaan, että mikään lahjaksi. Niin sen jälkeen, kun tämä sitten vaimon kanssa rakennettiin uusi talo päälle, ja reissun päällä kuitenkin paljon on oltu ja viihdytty, ja kotia on palattu, niin tämä on ollut meidän oma rauhallinen miljoona, johon on saanut mullistaa ja pyllistää niin kuin on tykännyt. Tää on ollut hyvä akut täyttää ja lähteä ladattuna taas uusille reissuun. Niin tänä päivänä sinun elämäsi on semmoisella mallilla, että olet 10-vuotiaan pojan yksinhuoltaja. Kyllä. Joo, se on. Ja kyllä se oli kova paikka kun sitten on kohta 3 vuotta, kun näin käytiin, jotta jätiin pojan kanssa kahdestaan ja poika oli tottunut aina äitin kanssa kahdestaan olemaan. Ja tottunut siihen, jotta aina on joku turvallinen vieres ja näin poispäin. Ja sitten kun siitä äiti lähti vierestä pois, niin meikäläinen jäi tosiaan yksinhuoltajaksi, niin kyllä siinä
elämä muuttuu perusteellisesti, arvot pannaan erimoiseen uusiin järjestyksiin. Mutta täytyy sanoa tämän 3 vuoden jälkeen, jotta ihan kivasti tähän asti on mennyt, joskin kaikki on pitänyt tarkasti ohjelmoida ja eikä ihan lähdetä niin kuin kirvespäästä ennen liikkeelle lähdettiin. Ja onneksi on sellaisia tuttuja ystäviä, minkä voi silloin härän tuskin turvautua, takaisin silloin aina turvautua, kun tuntuu, että nyt pitäisi aamusta varhain lähteä ja näin poispäin, että lähinnä tuo Haanpään isäntäväki on sellainen ja siellä on saman ikäinen poika, niin ei osaa edes kiitollisuudessa sanoa, paljonko tällaista asiasta on velekkoa. Saatellaan sinun työtäsi tänä päivänä, eli heität freelancer-pohjalla keikkaa eri yrityksissä, erilaisissa tapahtumissa, messuilla, maatalousnäyttelyssä. Millaista työtä se oikein on? No se on tietysti vaihtelevaa ja kun on tosiaan 6-17 ikänä lähti, niin kuin voidaan tosissaan kiertämään tätä Suomen niemiä ja maailmaa. Eli kohta 35 vuotta on oltu reissun päällä ja totuttu siihen, jotta mikä ei ole tiettyä säännöllistä, eli tuollainen niin sanottu työelämä. Mä en ole ressiä siitä ottanut, joskus on keikkoja tiedos vähän enemmän, joskus on vähemmän ja näin poispäin. Ja mä nautin toisaalta ottaa uusia haasteita, mennä surenpesään, panna itteensä likoon. Ja sen jälkeen vastapainona sitten tämä rauhallisuus täällä. Ja teen työni niin hyvin kuin osaa ja tähän asti on ollut kiitollinen siitä, että ei mun ole tarvinnut itseäni tyrkytellä. On ollut tietty määrä keikkoja ja tämäkin mun mielestä tarkoittaa sitä, että silloin kun mua kysy tähän, niin mä saan olla enemmän oma itteni. Eli ei mun tarvitse ruveta esittämään, että tämä on mun esitys tänään ja sitä noudatetaan kirjaimellisesti, niin mä en ole näistä ottanut paineita. Mä oon ajatellut, että oma minä eli persoona eli mietaajus riittää ja mä pyrin olemaan avoin ja rehellinen, se riittäköön. Ja jos lähdetään siitä, että sä rupeat nuoleskelemaan, niin sähän saat heittää joka paikassa erimoista asiaa ja kattoa ja aistia, niin se haisoo äkkiä läpi. Eli kun oot oma itses, niin sulla on ne tietyt ystävät, saattaa olla tietyt vihamiehet, mutta sun on helpompi olla ja pysyä. Kyllä periaatteessa voidaan sanoa, että kyllä mä oon onnellinen. Kato, elämässä pitää ottaa vastaan mitä annetaan. Ja jos tulee vastoinkäymisiä, jos tulee menestyksiä, kaikki on otettava vastaan. Kaikki on hyväksyttävä ja jos sä katkeroidut, mulle käy aina näin, miksi meidän kohdalla ja näin poispäin. Siitä huolimatta elämä kuitenkin jatkuu. Kellekä tästä teet kiusaa, ainoastaan tässä tapauksessa omalle itselle, ennen kaikkea pojalle. Eli se on elämän kuitenkin jatkuttava ja otettava tietysti tietty jännite eteenpäin tai jäntevyys, pitkäjänteisyys, mutta ennen kaikkea se, että mennään hyvältä niin kuin päivä kerrallansa. Ja kun meillekin tämä tapahtuma kävi, että vaimo lähti pois muille maille, niin kyllä se näin oli, että ei se mennyt kuin muutama minuutti, kun tuli aivan niin kuin salamakirkkaalta taivaalta, että kuinka tästä eteenpäin edetään ja näin. Ja se on jännä, mutta näin siinä vain käytiin ja kaikki on tähän asti mennyt toteen. Meikäläinen piti ensimmäisenä itselle vain sanoa, että se on 10 vuoden prosessi. Projekti lähtöön käyntiin. Poika oli silloin 8 vuotta ja 10 päivää. Ja hän 10 vuotta siitä eteenpäin on 18 ikäinen ja 1/3 ajasta kohta vielä. Joten eikö se tästä. Ja ennen kaikkea uskoisi, että urheilutaustasta on se hyöty, että siinä on joutunut itsensä panohon likoho. On joutunut tiettyyn jämpteyteen, aikatauluihin sitoutunut ja vastuunkantoja. Ennen kaikkea tietty tasapainoinen elämä on ollut urheilu.